poitoja ruokaa. Poitsu on kyllä perpees, on tarpeeksi. Sofia, katso tänne. On kivaa. Joo. Papu, siinä on nyt uudet kaverit, eiks niin? Joo. Ylipäänsä. Tuleeks teille pentuja? Toivottavasti ei oo vielä. Jos se sulostaa kiinni, niin voi vaikka tulla. Kyllä Papu vähän niinku tolleen jo härnää. Joo, Niinku. joo. Hei, tää on kiva kaveri. Ei odottaa. No niin, ota kiinni, et sä mua kiinni. Olet liian Ja sitten menee, niin sitten menee. Toinen hidastuu. Sulla on ihan pihalla. Kyllä se vissiin Papu tajuu, että se ei oo ihan aikuinen vielä. Papu haluaa tuossa. Niin. Eikä mitään ääntä pidä yhtään. Niin. Vaikka toi Papun panta. Joo, Kieri. levätkää nyt.